Esittelen uuden kampanjamme Tuulta nopeampi. Olemme tehokkaampia, nopeampia ja parempia. Vai tuulta nopeampia? Ha! On pojalla pokkaa. Paras kertoa pomolle. Etelätuuli. Mitä? Kaakossa on joku tonttukakar väittää olevansa nopeampi kuin tuuli. Hei, tonttuja kaakossa. Rukat! Voi ei niitä. Keskitytään näihin veljen tappajiin. Kukaan ei ole tuolta nopeampi. Laitetaan tuuliturvan jäähyttää pakkanen päälle. Mikä tuo on? Älä jälistä, sotketaan kaikki. Vaisa, siivoo nämä paperit. Kaikkea sitä pitää. Edgar. Niin, kyllä, sir. Olemme ristituulessa. Varaudu taisteluun.